Miten kiteyttäisit, mikä on tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskus? Se on palveluiden kokonaisuus, josta asiakas saa apua ongelmiinsa sujuvasti ja osaavilta asiantuntijoilta. Ja mikä tärkeintä, ilman että häntä pompotellaan edestakaisin. Sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut toimivat sujuvasti yhdessä, vaikka ne olisivat eri toimipisteissä. Miten tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskus toimii sitten käytännössä? Otetaan esimerkiksi vaikkapa henkilö, joka sairastuu vakavasti ja huolehtii yksin lapsestaan. Mitä eri vaiheita vakavan sairauden hoitoon liittyy ja miten sote-keskus sujuvoittaa niitä? No, jo ensioireiden aikana asiakas voi täyttää sähköisen oirekyselyn ja saa ajan sote-keskukseen. Siellä hän tapaa sairaanhoitajan ja lääkärin ja käy tarvittavissa lisätutkimuksissa. Lääkäri voi tarvittaessa konsultoida erikoissairaanhoidon lääkäriä. Asiakas kuulee tulokset lääkärin vastaanotolla ja koska tulokset viittaavat vakavaan sairauteen, hoito jatkuu erikoissairaanhoidossa. Jo tässä vaiheessa asiakas saa suoran puhelinnumeron sote-keskuksen vastuutyöntekijälle tulevia yhteydenottoja varten. On henkisesti ihan älyttömän tärkeää, että asiakkaalla on alusta asti sellainen tunne, että hänestä välitetään. Koska hän on yksinhuoltaja, sote-keskuksen vastuutyöntekijä varaa hänelle videovastaanoton perhekeskukseen. Hän voi keskustella sosiaalityöntekijän kanssa siitä, miten lastenhoito järjestyy sairaalajakson aikana ja millaista apua hän tarvitsee kotiutuessaan. Oman lapsen suhtautuminen vakavaan sairauteen saattaa myös huolettaa. Perheneuvolan asiantuntijat opastavat silloin, kun tarvetta on. Asiakas tarvitsee leikkauksen jälkeen monenlaista apua, johon hän saa ohjausta jo sairaalassa, muun muassa jatkohoitoajan fysioterapiaan ja ohjeet, mistä hän voi noutaa tarvitsemansa apuvälineet. Sote-keskuksen vastuutyöntekijältä onnistuu niin haavanhoito kuin keskustelun jaksamisestakin. Vakava sairastuminen on aina henkisesti kova paikka. Vastuutyöntekijällä onkin käytössään moniammatillinen tiimi, josta hän voi tarvittaessa järjestää muun muassa keskusteluaikoja psykiatriselle sairaanhoitajalle. Pitkä sairasloma ja nousseet terveydenhoitokulut vaikuttavat helposti myös käteen jääviin euroihin. Vastuutyöntekijä varaakin asiakkaalle ajan hänen työparinaan toimivalle sosiaaliohjaajalle. Ja myös vertaistuki on tärkeä osa kuntoutumista. Sote-keskuksesta saakin yhteystiedot paikallisten järjestöjen toimintaan. Asiakas voi keskittyä kuntoutumiseen ja lapsensa hyvinvointiin.